No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 videoiden pariin. Ja tänään vuorossa tutkimusretki Orri Mattila, osa 51, video numero 1859. Orri Mattila siis on sijaitsee Uudella maalla. Uusi maalla, vaikka se Päijät-Hämeeseen katsotaan, vanhassa Uudenmaan läänissä se ainakin aikoina oli. Nykyään se on varmaan Päijät-Hämettä, mutta... tai en minä tiedä missä Orri Mattila tarkkaan on, mutta katsotaan mitä täällä on. Meillä on täällä jo tämä kunnan juttu. Mitähän Päijät-Hämeen maakunnassa näkyy olevan nykyään, että ennenhän se oli Uudenmaan läänissä, että joka on tämä Etelä-Suomen lääni. Naapurikuntina Hollola, Iitti, Kärkölä, Lahti, Lapinjärvi, Myrskylä, Mäntsälä, Pukkila. Ja tänne on yhdistetty 2011 vuotta Artjärven kunta, joka siis silloin minun varoitus oli oma itsenäinen kunta, mutta nyt se siis on tuolla Orri Mattilassa ja asukkaita on 16 000, eli se on ihan kuin, onko se, mitenkään tuo kehitys on tapahtunut ja siellä niin, keskusta-oikeistolainen kunta. Joo. Väestö on noussut hivenen tuhannella. Tuhannella olematta on taajamassa 9000, mä olen Artjärvellä 400. Joo. Kylät. Heinämaa, Karkkula, Puivalla. On se Luhtikylä. Mä epäin, että onko se Luhtikylä tuota Orri Mattilaa, mutta näkyyhän toi Luhtikyläkin Hennahan kuuluu olevan. No, Luhtikyläkin näkyy olevan Orri Mattilaa. Hakala, Pennala, Pirenoja, Inttula, Ratula. No joo, katsotaan. Siis toisin sanoen Pennala oli Ohkola kuin Orri Mattilaa. Luhtikylä oli olemassa, että oliko toi Keituri muuten Orri Mattilassa? Keituri. Ei oo Keituri. Jos on sitten Keituri, ehkä Kärkölää. Kärkölää tunnetaan. Henna on nyt Luhtikylä ja Pennala ja Heinämaa ja Kuivanto. Kuivantohan on Orimattila. Joo, Kuivanto on Orimattila. Ja niin, koska Hietana Rahtula. Portan P, jos se on Myrskylässä. Pakaa, Mallusoki on ainakin. Joo, Pakaa ja Mallusoki, joo, selvä homma. Lähdetään katselemaan Orri Mattilan keskustaa täällä. Niin siis kaikki tiet vievät Orri Mattilan keskustaa, sitten käydään Artjärveen. Niin kuin se, joka toivoi mun tekemään näistä videota, niin mä en kyllä ihan suoraan sanottua muista enää, mihin mun piti tää Orri Mattila hänen mukaan mennä, mutta ei voi mitään. Ei tiedetä nyt. Mennään nyt tänne ensin tänne keskustaan, vaikka tänne Orimattilan. Okei, Orimattilan keskustaan. Ei nyt kauhean iso paikkakunnat näytä, mutta onhan nyt jokulainen. Minkälainen tää Orimattilan keskustan? Mä veikkaan, että tässä on hevonen. Hevonen, kun Orimattilasta on kyse, niin tässä on hevonen. Eikä mikä saa? Onko? Missä se hevonen on? Tässä pitää olla hevonen! Ei missä helvetti. Mä luulen, että siinä on hevonen. Ei siinä mitään ole. Orimattilaiset, missä se Orin kuva tässä on? Tässä on joku... mikä helkutin mäntyryteikkö tässä on? Tämmönen ryteikkö, roskaryteikkö tässä on. Missä se hevonen tässä on? Nyt tarvittais tähän se varressa hevosen pää. Iso hevosen pää. Missä helvettiä, kun näitä ei ole. Täälläkään ei. Täällä on taas sit mitä pitäisi olla. Täällä on vaan, minä niin pettyin, kyllä tuli pettymys oikein suututtaa, kun missä se hevonen tässä on. Ei ole hevos, vaikka kuinka pyörisin. Mä olin ihan varma, että tässä on hevonen. Niin pitäisi olla. Ja tässä olisi Orri Mattilan nimi, Orri Mattilan, Orri pitää olla silloin tossa. Niin, ja Matti ajaa siinä vielä sitä kärryjen kanssa. Oi voi teittiä taas. Aiheutti naapurikuntalaiselle pettymyksen. Orri Mattilasta pitää olla Orri. Orri Mattilasta. Missä teidän keskustanne täällä on? Ei täällä ainakaan mitään liikehuoneita. Minä katson mistä löydetään teidän. Missä täällä on kaupat? Onko tässä missään kauppa-alue?
Tuolla on joku tää alue. Täälläkö on kaupat? Täällä on joku toinen. Onko tässä hevonen? Tässäkin on risteys. Tähän hevonen sitten. No eihän tässä ole sitä liikenneympyrää. Tuossa kartassa oli tässä liikenneympyrä, mutta ei tää mitään liikenneympyrää ole. Tässä on joku kaupunki olevina. Tämähän on kaupunki nykyään. Joku takapihalla. Mikä tie? Erkon tie. Vai semmoista? Erkon tie. Mites täällä on? Piitopalvelu. Mitä siinä lukee? Piito. Ala-arvoinen. Alaseppälä. Mä luulen, että ala-arvoinen piitopalvelu. S-Marketti. Seppälä on siellä. Orimattila. Missä se hevonen on? Mä en vieläkään nähnyt yhtään hevosta. Jos on Orimattila, tässä pitäisi lukea S-Market Orimattila, mutta ei sielläkään lue mitään. No, kyllä on niin. Mikäs se rätkäjäjä toi jo? Okei, Orimatti. Mikä vittua? Orimatti. Siinä pitää Orimattila, eikä mikä Orimatti se on. Vittu näitten kanssa, kun se on. Kyllä se niin, mä en ole nähnyt yhtään. Mä ajattelin, että sen tää hevoskunta pitäisi olla. Vaakunassakin on hevosen kuva, eikö se ole? No, perkulet tän kanssa nyt. Ai se on tommonen viikate. Mistä toi viikate tulee? Onko toi joku kuoleman enkeli hevonen? Kuoleman hevonen. Mistä se viikatti on? Se tuleeko se Artjärvestä? Eihän se ennen ton näköinen ollut. Niin se on varmaan Artjärvellä, kun siellä oli punainen se pohja, vai oliko siellä punainen pohja siellä Artjärven vaakunassa, jos se tulee sieltä. Mitähän on olekaan enää. Mikäs tärti, olisikö tässä? Ravintola Musta Ori. No mikä siellä? Mistä mä tänne joutun? Ai se on... Mitä? Tää on jossain S-Marketin takapihalla. Vai semmonen? Musta Ori. Kaikki on, tänne on vedetty asfalttia ja kaikki. Mikäs tyyppi? Tossa on joku äijä. Äijä, siinä on. Oi joo, tuutteja on nostanut jäätelöä. Sillä näkyy olevan. Tuolla on jotain, se on varmaan tuollaisen kaverit. Onko se linja-autopuski? Siirtoajohan se lukee. Toi on linja-autopuski, toi jäätelöäijä. Niin. Semmosta. Varimattila. Mutta me lähdetään maaseudulle, että tää jaksaa olla tää kenkätehtaan myymälä. Vai semmoista. Mikäs tää on? Täällä on kaikenlaista. Tää on takapiha. Siinä on rumia jälki. No omahan on renkaat. Omat renkaathan siinä kuluu. Ei ne minun renkaat on. Jos kuluttaa omat renkaat sileeksi, niin omahan on asia. Jos on rahaa ostella, niin aina uusia renkaat. Onneksi ei ole minun renkaat. Isä maksaa. Niin se on. Renkaat vaan sileeksi. No sitten kun tulee vanhemmaksi, niin sitten ei enää halua kerrostalo alle. Vai. Aika lätyskän näköinen paikka. Ja tää oli se keskusta. Aika tähän mennessä. Kyllä on ihmeen lätyskä kaupunki. Ei voi mitään semmoinen. Missä ne korkeat talot on? Kaupungeissa on. Kaupungissa pitää olla korkeita taloja, niin se on muuten kaupunki. Tuossa on vähän kolmekerroksisia lätysköjä. Lätysköjä on. Vähän täyttäisi keskustassa kauaa viihtyä. Nyt jaksaa. Mitä oikein mitään kattomista? Kyllähän näköinen. Miksiköhän maaseudulla? Minä katsoin jotain muita paikkoja. Aika semmonen. Vähän on. Ei ole edes hevosen kuvaa. Eikö tää mukaan missään? Missä se on kaupungin? Missä on hevosta? Tuo risteyksessä ei ole mitään. Tos, joka oli pääristeys, ei ole hevosta. Suomen megamyyntiareenat. Korimatuote. Mutta hevosen kuvaa ei. Hevosta ei ollut missään. Ei missään. Tossa oli toi, että täälläkin, toskin piti olla semmonen, ei tuollakaan näytä olevan sitä hevosen kuvaa. Topmanni Orimattila.
Se on kaksi liikenneympyrää. Tuossa on pienempi liikenneympyrä, jota ei siellä kuitenkaan toista ollut. Ei täällä, ei niissä liikenneympyrissä pitäisi olla hevosen päitä. Tyhmää. Pettymys oli. Arvattain keskus. Mennään kuin muualle, että sen jaksaisi siellä arvattain keskusta sinä olla. Mä en muista yhtään, mikä mennään sinne Artjärvelle, kun se oli seuraava kunta. Missä Artjärven keskus sitten on? Onko se tää? Ilmeisesti tässä on niin vanha Artjärven keskusta, todennäköisesti se on tässä. Mennään tähän. Tää on Artjärven keskus silloin, kun Artjärvi oli vielä 2009 vuodet, eli kaksi vuotta ennen kuin Artjärvi menetti kuntaansa. Tässä olisi mukava, että Artjärvekin olisi itsenäinen kunta, niin saisivat itse päättää. Nyt Orimattilaiset päättää ja kaikki on varmaan, ei neitä enää varmaan olemassa. Se on varmaan loppunut jo. Apteekit on suljettu ja kirjasto on suljettu ja kaikki suljettu, kun kunta on menettänyt kuntaoikeudet. Ja näin se menee. Grillikioski, kahvikioski, joka ei enää varmaan onko vielä mitään Artjärveä. Silloin oli vielä. Osuuspankkikin on lakkautettu, kun Artjärvi ei enää kunta itsenäinen. Lahviokin on. Antiikki lahja sisustus. Joo, semmoista se on. Artjärvi. Mikäs paikka tämä on? Siinä on joku neste oil, poturaa. Polttoaine myymälä. Nykyaikaan. Vai semmoista, Artjärvi. En ole, joskus kauan sitten oli, muistan, että kävin autolla Artjärvelle. Mä oon kaikki Uudenmaan kunnat käynyt, Uudenmaan läänin kunnat silloin aikoinaan, kun se oli vielä Uudellamaalla tämä, eikä Päijät-Hämeessä. Tai siis maakunnassa. Nythän se läänissä sitten. Joo, täällä on aika paljon kaikenlaista. Kyllä on osa vieläkin on toiminnasta. Kuitenkin. Artjärveläisten, mikä ne nyt muuttais Artjärveltä, vaikka onkin. Ei se taajama siitä mihinkään kato. Olet ennemmin tää osuus Orimattilan keskustassa. Joo. No, mennään ylöspäin katsomaan, onko ne rakennukset vielä tallella, tai jotain rakennuksia tallella nykyaikanakin. On siellä jotain toimintaa. Mä haluan isomman tarkentaa. Kyllä siinä tää jotain kauppoja olevan vieläkin käy. Koska se on Artjärven osuuspankki, näyttää se olevan vielä antiikkiliike, ja ravintola Artjärvikin on vielä toinen se. Sale. Hetkinen. Ja Sale. Eikö se ollut S-kauppoja, niin se oli jo olematta. Siinä on Artjärven kaupat. Konepaja, mikä konepaja se oli? On Meisseri kammarityhtiö. Toinen on Kampaamo puolti Reimu. Lintutorni, missä on lintutorni? Tos vai? On se joku torni. Miten se? Niin, se on tää järvi. Tässä on tämmönen lampi. Artjärvi. Aika likasen näköinen järvi. On kyllä aika likainen. Mistä ton näkis ton järven? Tossa on toiseen puolelle toinen järvi. Oppas. Onpa likasen näköinen järvi. Pystyisikään sit näkee jostain päin. Tossa on joku silta. Mennään siihen. Pääseekö siihen? Pääsee. Mennään sinne. No niin. Tuolla on se järvi. Onhan se aika iso paikka tuolla, kun katsoo. Tuolla on se järvi. Tuolla näkyy vähän sen. Ja toisessa suunnassa on toinen järvi. Aika iso joki. Kyllä tässä kaloja voisi olla. Ne leveä. Tuolla on se toinen järvi. Onko jännä? Tässä nyt katsoo tää kauempaa. No tarkenna! Tarkenna nyt. Vähän nähdään. No katsotaan, nyt se tulee. Onhan se aika iso järvi siellä. Artjärvi. No niinpä tietenkin. Järvi kun Artjärvi. Täällä on varmaan kiva asua. Täällä on kiva maata viljellä. No, tässä se näkyy se peltoja. Tuossa on hurruttis traktori. Tuolla on toinen järvi.
Tässä voi käydä kalas. Mutta toi pyörätie tuolta on niin kävelytie. Se voi olla, että siellä saa kävellä oli. Vanha silta. Siinä on niin kuin kävelytien silta tämmöset. Kävelytie. Pääseekö siitä autolla? Tai kyllä se taitaa olla kävelysilta. Tässä on autosilta sitten yli. Okei. No vähän tonnemmaksi niin nähdään paremmin tästä. Joo. Kiitos. Kyllä nyt autollakin taitaa mahtua, mutta... Siinä on kuin parkkialue. Missähän se lintutorni oli? No sehän selittää, miksi se on. Missä se oli se lintutorni? Tää lampi on tässä, onko se tuolla? Miten se kääntyy? Ei se ollut siellä päite. Missä se oli? Se olisi täällä päin. Nyt mä en mene, tuolla olisi lintutorni. Niin. Tässä on joku tässä on tämmönen alue, missä viimeisesti on voi olla lintuja. Sitten tossa tommosessa... Se on vähän... Tää on vähän kaukana. Tossa pitäisi olla lähempänä. Se varmaan pehän siisti. Tonne menee joku tie. Okei. Okay. Yksi arvostelu on 5 pistettä. Onko tää yksityistie? Joo. Semmonen. Täällä on toinen haara. Artsjärvi. On näyttää. Tässä on 3 järveä. Tässä on yksi järvi. Pyhäjärvi. Mikä toi on? Säyhtejärvi. Eiku Säyhtee. Mikä se oli? Säyhtee. Hänemä pienee. Villikkalajärvi. Artjärvi on noiden risteyspaikassa. Tää on niinku Artjärvi nyt sit laajamaan tässä järvien aika iso kannas tää, kun kokonainen kylä mahtuu tohon väliin. Tossa on niinku, tommonen järvi on isompi kuin kylä. Ja tossa on toi keskusta ja toi. Ja täällä on 3. järvi. Tää siis koskee 3 järveä siinä ympäri. Aika jännä. On kyllä aika jännä. Ja oikeesti. Toi on kyllä aika jännä paikka. 3 järveä siinä. Tosta muuten pääsee tohon tota järveä. Tästä olisi vielä parempi katsoa tosta Kimmon kylän tosta, jos me päästään. Tossa on kyllä aika paljon puskaa. Ei varmaan näe tossa läpi. Täälläkin on aika paha puska ton kyllä. Tai siis kyllä tosta kohdin näkisi. Tosta voisi nähdä. Tässä voisi olla hyvä kohta. Siis tuolla päässä näkyy hyvin täällä. Sen verran on kuitenkin... Tässä on yksi niistä järvistä. Tässä on tämmöinen, mistä siinä on tarkka veneitä ja sitten siinä voi... Siinä on tuommoinen järvialue. Aika mielenkiintoista. No niin, syksyä niistä luvattu huhtikuuta ollut. 10 vuotta sitten huhtikuuta, niin tuommoista ei vielä tee kunta. Kunta oli vielä itsenäinen. Siellä oli jotain asutusta. Ei oo köyhää. Ei, tuossa on joku pikkumerkki. On aika iso taloja. Joo. Niin kun se taisi olla se ei... Mikä toi? Ei se keskus. On se, että taitaa se vähän niin kuin Artsjärven aurinko, suurkylä lukee siihen. Se liittyy näin varmaan toisiinsa koko tää alue. Niin. Joo, semmonen Artsjärvi. Nyt mennään muualle. Tässä missä sitten seuraava kohta on täällä, emme Mäntsälää mennä. Ja Pukkila. Katsotaan, mutta tää Mallusjoki vaikka seuraavassa kohteessa toi. Mallusjoen, missä Mallus on kyläalue. Ei nyt jouduta noit sivualueet tutkimaan, mutta nää on tästä Mallusjoki, se on jonkunlainen. Lisää tässä olisi Mallusjoen keskusta. Keskikylä. Missä olisi tässä? Tossa olisi joku kaupan tapainen, onko tässä kauppa?
Se on vähän vaikea sanoa, onko tässä mitään kauppaa mallusjoilla. Eikä joskus ollut. Tuossa on vähän semmoinen pihapiiri, että siinä on saattanut... Se on nyt meidän omakotitaloksi muuttunut. Siinä on vähän semmoinen piha. Kaupan pihatyyppi. Mitä? Tuolla on joku kauppa. On kioski vai mikä tämä on? Onko toi joku kauppa? Tuo. Se on mainos. Kioskihan siinä on. Siinä on joku kioski. Se on muovista tehty noin. Siinä on 12.21 auki. Siinä on postin. Mikä mopo tää? Mopomies tähän on tehty. Mikä siinä? Siinä on niinku joku kioski, tommonen kioskirakennus. Roastie. Kyllä se jonkinlainen kioski on siinä. Joku liitännäiselän keino. Jaa. Joku pihapiiri samalla siinä, että joku pitää kioskia siinä. No, se oli semmonen. Mallusjoella ollaan nyt. Me vähän tättiä yritetään. Tässä alkaa olla vähän sen näyttää, että tästä... Me vähän... Katsotaan vähän, olisiko tässä mitään. Tossa joku... Onko tässä joku kauppapaikka? No niin, tulee nyt. Tässä on ollut ehkä joskus. Ei oo enää. Joku täältä näyttää vähän niin kuin omakotitalolta. Ja vähän vaikutti silti. No, tää näyttää jotain rivitalolta, ei ollut se kauppa. Mennään eteenpäin. Ei näyttäisi olevan mitään oikein semmoista. Tää käännetään ympäri toi tonne. Jokon mallus, johon siellä ole mitään. Asekorjaamo, keramiikkakauppa. Autokorjaamo. No ei ole kauppoja, ei ole mitään ruokakauppaa. Mallusjoki säätiö. Siinä ei taa olla Mallusjoella mitään erityisemmin semmoista. Siinä on Mallusjoella toi oma järvi sielläkin. Että. Sitten siinä oli tota... Karkkula. Mites? Karkkula, siinäkin on tuollais kylämäinen toi Karkkulan keskusta. No, mä en koskaan Karkkulas mennään käynytkään, kun tää vähän tää... Tossa on, kun pannaan tohon kohtaan, mitä näyttää Karkkula. Jonkun omakotipiha, siinä on joku maatila. Tässä on joku, oi, siinä on... Tässä on varmaan ollut joskus joku kauppa ja nyt siihen on joku ostanut ja... Kaikki on revitty. Ja siitä niin. Vai semmoista? Mennään vähän tonne päin, saa katsella raktoreita. Ei menti liian innokkaasti. Missä noin nopeasti mentiin? Ei näin pitkälle mennyt. Mennään takaisin päin. Piti raktoria katsoa, onko tässä pihassa mitään. Maatalotraktori, auto siinä on ja lannoitussäkkiä. Siellä on jotain koneita. Siellä on tuossa vaihtolavoja. On toi kuivaamo. Siellä on järvi. Aika hieno, niin toskana on ääs. Tämmönen leveä ääs. Iso leveä ääs on. Oikein varmaan joku 6-metrinen ehkä. Tämä on omistaja. Tässä on lautaa. Tilatankkia. Akoilija tuli tänne. Tämä on varmaan tän talo. Tässä on talonomistajan pihapiiri. Vähän sumea jo, nyt joudutte kuulla mäntsäläisten videolle tässä. Siellä on kyllä tommonen ääs. On jo vähän äästä käytettykin, se on pellolla. Joo, hyvä suunnos näkyy olevan navetan katto. Ei voi sanoa, että olisi. Sehän on hyvä, että on pidetty katto kunnossa. Joo, semmoista. Mallusjoella ollaan. Ei kun Karkkulas piti sanomani. Se oli Karkkula. Pistokkoe nyt tämmösiä ei oo Euroopalle enempää käydä. Katsotaan tuolla on Uusimaa tuolla Mäntsälää toi. Tuossa
tuossa. Tässä on tää Hennan alue. Tuossa on toi Tuuliharju. Tuuliharja. Ei ole harju, oli harja. Tuuliharja, tässä on tuu. Kohtainen asema tää moottoritie vaan myös Tuuliharja. Vai todella tulee Orimattilaan. Pallo Orimattilassa. Ei ole hevosin päätä taaskaan. Ei kannattaisi niitä hevosia laittaa tänne enemmän, saisi sitten yksilöllisyyttä tää, kun ei missään löy hevosia ole. Voi. Orimattilaa. Tässä on joku lampikin. Tuossa on toinen lampi. Missä se Henna oli? Tuolla on Henna. Siinä on se Henna, mutta tässä joku seisake. Eikö niin pitänyt joku seisake tänne Hennaa tehdä, vaikka siinä on Henna, mistä ne piti rakentaa tää Hennaa? Tässäkö? Tässä on asema. Onko tässä joku rakennushanke? On siinä Hennassa joku tommonen seisake. On siinä mitään muutahan siellä ei olekaan. Mennään tähän. On tässä joku... On siinä joku tommonen... Raitsijat, neljän tommonen... Missä pääsee siitä alas? Kuolankaan pääsee. Neljä junaa menee järkkäin. Tuossa otan, ilmeisesti siinä otetaan rakennushanketta, koska siinä on aika hyvää soraa näitä soveilla. En tiedä. Onko toisen alueen mitä? Siinä on tullut tommosia... Tähän on tehty se sähköautojen latauspiste. Joku parkkialue siinä on, että siitä pääsee autolla tonne. Auto jättää tonne. Jos se siinä pääsee pääkaupunki jättämällä auton tonne. Parkkiruutuun ja menemään junalla Helsinkiin ja sitten löytää sen työmatkaliikenne. Ei tarvi ajaa niinku sitten. Tuossa on joku asemalaituri. Tässä pitäisi olla joku rakennus, semmoinen huoltorakennuskioski tai joku semmoinen. Jotain ihmisten toimintaa. Siinä kun rakentaisi jonkun kioski, niin sitten siinä olisi niinku jatkuvasti niinku ihmisiä sitten paikalla. On joku tommonen. Tuommoinen asihuone. Siellä on joku hiekkaalue tuhottu harju. Voi, kun hieno metsäharju. Taas näet saatana tuhoa kaikki luonna. Kaikki kalliot räjäytetään. Se on hiekkaharjut tuhotaan. Me ei ymmärrä. Kaikki on kohta täällä. Ollaan kuin Hollannissa. Kaikki on täällä samanlaista tasasta. Tasastaa kaikki. Kaikki tasotetaan, ei mitään järkeä. Mikä toi on? Tää on joku oma piha. Joku tommonen ratatus. Tää oli Viljaniemen. Viljaniemen taajama. Tässä Viljaniemessä ei kyllä, onko se joku talo? Talo, että se on kylä. Viljaniemi siinä lukee, mutta eikös nyt paljon kyläksi voisi sanoa. Antaa olla. Viljaniemessä olisi paljon katsottamista. Pennala. Pennala, se on jotain isoja tehdashallia. Täällä on vaikka mitä. Postin logistiikka. Pennala, se on postin... Tätä tää Korves tekee. Postin logistiikkakeskus Pennala. Tämmönen Korves tää. Oli pääse. Allu Finland. Päästäisikö me tosta kohdin? Tästä voidaan sinne alas. Pennala, tommonen on tuolla. Postin logistiikkakeskus tuolla takana. Joku tuolla, onko se rakenteen vasta tähän aikaan 2011 ollut se. Tuolla rakennetaan postin logistiikkakeskusta. Okei. Jotain, on aika ison näköisiä, joku teollisuusalue. Pennala, tuolla on lisää. Että tuolta rahaa löytyy. Jollekin se kasaantuu. Toiset saa vaan roposet. Semmosta jo. Kaikkea menesty elämässä. Formax, Eurokangas. Lekkauto korjaama. Pennala. Tuolla on Pennalan kylä. Se on paljon mielenkiintoisempi.
päiväkoki, onnen kenkä, Pennalan koulu. Pennalan ratsio siellä, Pennalan uusipän tehdä. Kioski Pennalla, katsotaan se kioski. Mitä täällä on tää kioskin? Kioskin piha, minkälaista Pennalas on. En ole koskaan käynyt Pennalas. En ole tämmöistä paikkaa edes ikinä nähnyt ennen kuin nyt. Myötätunnista, tää on joku toinen kioski, ei toi joku piha. Joku yksityispiha, ei nyt siellä on raktoreita. Joo, tässä on joku kioski juttu. Pennalakin on siellä kolme autoa ja porukkaa. Ah, se hyvä pääsee kioskiin siihen. Ah, ne yläväisille tietysti mukava tietysti, että saa joku kioski olovia sieltä saa. Se on posti, mitä laatikkoa näitä olevan Pennala kioskissa. Mitään muutahan tää pitää Pennalassa sitten ollakaan. Pennalla on se jonkunlainen taajama-alue, että antaa se kioski vähän jotain toimintaa. Pennala. Jaha, Pennala oli se. Pennalan koulu. Mites tää sitten on aika lähellä on Heinämaa. Mennään sinne. Heinämaa, mä en tiedä, että ehditäänkö me kaikkia kyliä tässä Orimattilasta käydä. Tän julkaisupäivä on sitten ja mä julkaisen tän perjantaina kakkosvideona. Pelivideon, joo. Nyt on varmistan 7 Savo-Karjalan ohjelma. Päätin, että nää tutkimusreitit tulee tässä kakkosvideoina. Viikonloppuisin tämmösiä 2 videoa, perjantai, lauantai, sunnuntaisin ja maanantai, tiistai, keskiviikkoinen ja torstain 1 video, paitsi jos ei tuu sitten mitään maatalousluonto ulko videoit, ne on sitten taas asia erikseen. Heinämaa olis kyseistä, niin Heinämaa. Mä en niinku sanottu tiedä, mihin mun piti alun perin mennä, mut tässä on joku, on siinä jotain toimintaa. Hartwell Jaffa. Tää on ilmeisesti auki, koska siinä on Harja ja Lapio ja Lappua ja siinä on kauppa, K-kauppa. Siinä on jotain K-kaupan merkkiä, Valio Edamia ja tää näyttää niin siistin näköiset, ei oo niinku monissa kaupoissahan on silleen, että ehkä se kauppa jopa toiminnassa. Siinä on muuten näköisiä noita ja näyttää vähän ränsistyneitä, maalin tarpeen sovisi ja vähän olisi korjattavakin, jos kauppaa voisi korjaa, mutta näyttäisi, että pieni K-kauppa siinä, että ehkä siellä jonkinlaista toimintaa on. Postin merkki siellä näyttäisi olevan. Autojahan siinä ei ole, mutta jos on niin ilta ollut kuvata sitten. 2009 vähän on. Noissa ei kyllä noissa pöntöissä ne on vastunut. Ehkä se IK-kaupassa jonkinlaista kauppatoimintaa vielä ollut. Ainakin 10 vuotta sitten, en tiedä onko siellä enää, mutta Joku lappu siellä. Tiedotuslappu. No joo, semmonen Pennala. Tai mikäs tää oli? Tää ei ollut Pennala, missäs me oltiin? Muista enää. Heinämaalla. Niin, Heinämaalla oltiin. Vaan siinäkin vähän taajamaa. Heinämaa. Heinämaan koulukin olisi siinä tarjolla. Ja nyt joku muu nyt. Ei me haluta Heinämaalla enää. Me halutaan, että löytää joku muu. Mennään tuonne Kuivantoon. Mites täällä Kuivannossa, onko tää mitään taajamaa? Että on siinäkin jotain taajamaa, että mikähän tuo? Se vaikuttaa kouluun. Sellainen urheilukenttä meinaa. Onko tää Kuivannossa mitään kioskia tai tai sitten voihan olla, että on, mutta en mä niitä välttämättä aina löydä. Ei maatta. Tossa on joku Kuivannon kotosa. Mikä on Kuivannon kotosa? Se on tämmönen piha. Anna nähdä tämmönen leveä piha vähän viittata siihen, että
Siinä on ollut joskus joku kauppa. Se on lopettanut toimintansa. Tossakin on nyt ehkä ollut, mutta siinä on... Tässä ei kyllä ole enää mitään toimintaa. Tää on kuollut. Kuivannos. Tässä on joku tämmönen... Tuolla on joku rekkapihas. Tai jopa jonkun tepoilin. Maunola. Kattokaa Mäntsälästä. Maunola Mäntsälä. Aika hieno homma. Mäntsälästä. Maunolan auto Mäntsälästä. Joo, semmoista se on. Maunola. Muistan Maunolaa Mäntsälästä. Jossain päin on semmonenkin. Ei niitä kaikkia muista. Mutta ei tossa kyllä mitään kioskia aina. Siinä on ehkä ollut joskus toimintaa, mutta... Siellä on monessa kylässä loppuun noi tämmöset kioskit. Luulis, että asiakkaat, niin autot on hyvät, niin menevät muualle nykyään. Olisahan se hyvä, jos ottais. Joo, ei ollut kuivantoa mitään, on semmoinen muut paikat. Ehkä niin lähellä. Mitäs muuta täällä vielä olisi? Niin kuin sanottu, Heinämaa käytiin, Niinikoski, Villikkala. Villikkala on tuolla. Mitäs Villikkalas? Villikkala. Onks täs mitään taas? Tossa on jotain toimintaa, mutta onks tää joku vaan joku maatilan piha? Mennään nyt alas Villikkalaan. Joku tietysti kattelee Villikkalaa. Siinä on hevosia. Tää on kun maatila vaan. Tossa on ollut joku toi, joku juttu tässä. Se on lopettanut. Ei ole joku kaupan näköinen. Siinä on ollut joskus. Ei ole enää. Ei ole enää. Vivikkala. No, se oli Vivikkala. Se! Aina tää kääntyy tälleen. No mitäs me sitten mennään? Paljon aika 4.46, Ori Mattilan kyseessä ja 15.08 on tunti, niin otetaan, että meillä oli se pakaali täällä etelässä. Pakaali Ori Mattilaa. Tässä varmaan jää joku aikyviä pois. Tää pakaas pitää toimintaa. Tossa on joku toi risteys. Tässä on ehkä ollut joskus. Mä veikkaan, että tässä on ollut joskus kauppa. Sekin on varmaan lopettanut. Tää on tehty joku... Siitä on tehty joku omakotitala. Se on se postilaatikko siinä kyljellä oleva. Ei oo enää siinä. Siinä on semmonen pihamaalaatikko. Ja taas se kääntyy ympäri. Vaikka pitäis olla näin päin. Joo, ei ollut siellä mitään. Se oli semmonen pakaa. Pakaan kyllä. Maulusjoihän me oltiin jo. Karkkuas me oltiin jo. Mä en yhtään tiedä, mitkä se tyyppi halus mut Orimattilasta mennä. Mä en yhtään muista enää kyllä niin. Viljaniemi siellä kävi, Luhtikylä. Mutta Luhtikyläs mä en varmaan käynyt. Sehän oli kans. Luhtikylähän näyttää vähän isomman paikalta. Mutta onko tää mitään kauppaa? Tossa on ollut joku kauppa. Tossa voisi olla joku kauppa, en tiedä. On kauheasti tavaraa. Mitä täällä on? Tää joku kauppa vai mikä tää on täällä? Se on maatila. Se on maatalous. Kyllä on maatalouskonetta. Siellä on kaiken maailman auroja ja kaikki tavarat on huijan hajan pitkin maata ja mantuja. Siellä on maatalouskoneita. Kyllä on kauhaa. Näistä on alaspäin. Tämä näyttää jotain maatilaa. Tämä näyttää. Siinä on rikas maatila. Mä autan tämän konetta. Häestä on ja peräkärvä on kaikenlaista. Tulla rahaa mennä noihin. Kaikenlaista on konetta. Siellä on auto on ulkona. Ja... Kasko ei tee varastoon mitään näille. Tää kaikki huijahajan. Tuossa on joku. Onko tässä kaksi maatilaa? Tässä on toinen maatila. En tiedä, joku rikas. Siinä on konetta. Tää toiseen puolelle lisää. Siinä on kun kirves, Piskarsin kirves.
paljon on kaikenlaista. Tää sit on niin iso maatila, että siellä on paljon tavaraa. Pihat täynnä. Pihat täynnä tavaraa. Maantiehän asti. Ja autojakin. Rivis, Mersu tuolla. Oh. Että löytää. Siinä on nyt paljon olla, että löytää. Joku rikas varmaan miljonääri. Se on aika uuden näköinen joku kylkäpane tai joku tommonen tuo. No, kai nyt onhan niitä mullakin. Ei se palo munkin tavarat ja ajan, mutta jos on maantien vieressä, niin sit on samalla tavalla. Joo, no se on äänen asia. Semmosta se on. Ei ollut se paikka. Tästä mä näkee, että ylhää kattelee, että siellä on aika paljon tavaraa. Tuossa noin tuolla on monta kärryä, monta tietä, että iso talo täytyy olla. Iso maatila siis täytyy olla. Paljon sulla on peltoa, mutta nää pelot se. Tässä nämä. Jostain maanmittaushallituksen tai tuosta rekisteriotteesta sen näkis mikä missä, miten on, mutta onko niin paljon kiinnostusta? Vastaus nyt ei ole. Mikähän tässä on? Ja tämä. Siihen ei pääse. Onko joku muu? Joo, en tiedä. Mikäs tää? Onko tässä joku kauppa? Ei. En mä tiedä niitä. Ei näitä käännä sit silleen päin. No mennään tonne. Joku muualle. Ja me Lahteen mennä. No vois alkaa siinä olla, kun emme löydä enää mitään. Oli joku tietysti jäi vielä. Oliko toi Hietana? Hietana, oliko... Onko se Hietana oikeesti Orimattila? Katsotaan niitä kyliä täältä. Missä ne oli? Kylällistä. Ei, missä täällä on kylät. Mitä? Roni Pakki, tubettaja, on Orimattilassa kotosi. Suomalainen tubettaja, hän on koulutuksella kauppatieteen kandidaatti, toimii toimitusjohtamistossa Pak Mediassa. Kattokaa, se on Orimattilassa kotosi. Oi helvetti. No, mennään eteenpäin. Missäs meidän piti? Meidän piti löytää se kylä, niin. Siis mitäs se oli? Mikäs kylän nimi, kun minä katsoin? Hietana. Onks Hietana? Tää on se Hietana. Aiemmin Orimattila. Se on ollut ennen Artjärveä, Ratula ja Kinttula. No niin, Hietanan kylä. Ratula on tossa. Mennään Hietalaa. Hietana. Ei se ole Hietala, se on Hietana. Tässä kylässä ei kyllä kerta kaikkiaan kauppoja. Se on ollut joskus kauppoja, niin ei enää ole kauppoja. Mikä tää on tässä keskellä kylää? Joku maatila varmaan. Talo, jos... En mä usko, että tää on kauppa. Se on lopettanut näin pienessä kylässä. Torttolan tallit siinä. Joo, ei ne varmaan. Ratuvas nyt ei ainakaan kauppoja. Koskaan kuulukaan koko Ratuvasta. Ratulan kauppa. Penäy. Mikäs siellä oli vielä? Artjärve oli vielä. Oliko siellä mitään muuta? Joo, semmosia. Niinikoski, jos mä kävin siellä Niinikoskia. Mä en muista yhtään. Kävinkö mä Niinikoskia jo? Mä en muista. Onko mä Niinikoskia? Onko tää joku? Tuolla maa. Kiinnosti jää. No, mä menen tosta vielä alas, tosko. Tässä on jännä risteys, tämmönen joka puolella lähtee tämmönen tie. Tonne ja tänne. Tää maatila on se, joku navetta. Joku maatilan pihatoja. Mikäs täällä puolella? Hei, tuolla on kauppa. Tähän ei varmaan pääse. Menee tonne. Onks toi toiminnassa? Kattokaa, siinä on kot. Niinikosken lähikauppa. Siinähän on auto. Volvo. Jotain rikkaita. Onko tämä? Ei ollut. Onpa noin. Niin. Siinähän on Niinikosken
No niin, nyt se kääntyi toiseen suuntaan, niin joskin täältä vähän täältä päin. Mikä kauppa tää on? Tää joku... Kattokaa, se on Tarmo lähikauppahan. Siellä on Tarmon merkit, noin Tarmon merkkiä. T-kauppa, Tarmo lähikauppa, posti ja kaikki. Hieno homma, Niinikosken Tarmo lähikauppa, sehän on hyvä. Siitä pääsee sitten semmoseen. Hieno homma. Siinä on aika hieno pihakin, tuonne tilava piha, siinä mahtuu Tarmo lähikauppa, siinä pitäisi olla T-merkki vaan katolla vielä. Joo, siinähän on postin tuonne merkki. Aika hieno homma. Tilava piha ainakin on, mahtuu hyvin ja missäs päin tää Tarmo lähikauppa sitten on niinku sijaitsee tossa noin rakennuksessa. Pannaan tuohon tuonne merkki, niin se kyllä lähti. Joo, tosta kun mennään ylöspäin, niin mistä mihinkä me päästään? Ai niin, me päästään mihinkään, kun me ollaan väärässä ilmansuunnassa. Tonne päin käännetään tämä ja tosta kun lähdetään ylöspäin, missä on Tarmo lähikauppa? Tuossa nuolen kohtaalla, tai käden kohtaalla. Siellä se Tarmo, niin koska on Tarmo lähikauppa, että ollaan jo päästy avaruuteen. Siellä se on se. Tuolla on Tarmo lähikauppa. Tuolla tarkoita. Tossa noin. Äkänne. Jos joku haluaa mennä alueella asuva. Ei tiennyt, että siellä on kauppa. Mutta on asumaita siellä. Joo, no joo. Ei. Semmosta. Mikäs me mentäis? Missä se oli? Hieno paikka. Melkein Artijärvi oli hienoin paikka, semmonen joku vesistöpaikka siitä Artijärvestä, semmonen mistähän päin, tossa olisi aika hyvä paikka kanssa. Jos näkis sen Artijärven vesistöjärven, kun tosta, ei se ole niin sakee metsä, tosta voisi, tosta melkein nähtäis, otetaan, annetaan Artijärvelle Orimattilan. Tässä on hieno paikka lopettaa Artjärvelle. Oikein hieno paikka. Nyt päästä elää sinne päin lähde. Ja annetaan tää Orimattilan maisema tänne Artjärvelle. Tehdään täällä. Päätetään tänne tämä. Mä en tiedä mihinkä mun piti alun perin tää Orimattila mennä, mutta tänne nyt mentiin kuitenkin. Ja tässä oli sitten Orimattilan tutkimusretki 51. osani. Ja video numero 1859 ja toivottavasti sen nyt ei pahota mieltä se, joka toivoi, eikä me tultukaan hänen kotinurkkiinsa katsomaan vaan. Mutta jos jossain täällä lähistö, jossain hänen täytyy näissä alueissa jossain asua, koska me ollaan melkein kaikki kylät käyty läpi Orimattilassa, ettei tässä montaa kylää voinut jäädä, että ainakin 10 kilometrin säteellä käytiin jossain, tai 5 kilometrin päässä. No niin, Massikka 60 kiittää nyt seurasta ja näkemiin.